Tervetuloa uuden videon pariin. Ja viime viikolla mä mainitsin, että tällä videolla teipataan tätä Chaseria. Kutset Vinylsiltä tuli teipit. Oli ajatukset tuonut tekstinä sillä, että minkälaista mä haluan tää kylkeä. Ja sit Maxim toteutti ne sitten. Tänään olisi ajatus sitten iskeen tuohon kiinni. Ja mä teippaan ja ihan ekana mä siirrän auton tonne kulmaa. Ja kello on tällä hetkellä vajaa 5 lauantai aamulla. Ja mä rupeen duunaa, mulla alkaa 11 duunit. Katsotaan miten saadaan tästä edistymään. Ai vitsi, mä en malta ottaa. Oli pakko tossa eilen vilkaista yhtä puolta ja tuolla on nyt mulla teipit ja täällä on mulla tarvikkeita. Mä nappaan ne pois tosta kyydistä, kun mä oon auto siirtänyt tonne kulmaan. Joo, eli mä otan tän puolen ekana työn alle ja mä koitan ottaa teille timelapse video tossa ja katsotaan minkälaista settiä saadaan aikaiseksi ja kauan mulla tulee menee tän suhteen. Eilen mä tosta pesin ja se on yön yli tossa kuivunut ja sit kaikki reunat pitää putsata tosta vielä kunnolla ja pinnat vielä, et tarttuu teippi ja pysyy sitten teippi hyvin siinä. Teippirulla mikä tulee tähän kylkeen, tossa sitten noi tekstit mitkä tulee siihen päälle. Sponssitarrat tulee myöhemmin sitten helmaa. Sitten täällä on muutamat lastat, hanskaa, pari magneettia ja sitten puhdistusaine on tossa. Ja ei muuta kuin oikeastaan hommia vaan. Joo, eli tosiaan tällä puolella on nyt vedetty toi teippi kokonaan ja mä lähdin sitä kromiteippiä laittaa tuohon, mutta mä en osannut sitä laittaa. Ja se materiaali, siinä ei ole niinku ilmakanavia ollenkaan, eli ammattilaisen hommi olisi semmonen. Meikältä ei oikein luonnistu siihen taito. Katsotaan, jos mä saan ilmakanavoitua teippiä jotain vastaavanlaista ja sit mä laitan ne päälle. Mutta tää puoli on vedetty ja toiselle puolelle pitäisi sitten vetää, kun mä ehdin. Katsotaan, meneekö se maanantai aamupuolelle. Mut heittäkää ihmeessä kommenttia tässä vaiheessa, että onko se parempi sillä lailla, että siellä on teippiä vai että se olisi ilma. Itse haluu jotain vähän massasta poikkeavampaa, niin mun mielestä tää on helvetin hyvän näköinen. Joo, tossa oli Joona vähän jeesaamassa kans ensikertalaisena meikäläistä teippaamaan ja saatiin teipattua nyt nää tähän kylkeen ja molemmin puoli siellä on nyt teipit kiinni ja katsotaan jossain vaiheessa tulee ne sponssitarot sinne alle ja sitten noi illegals-tekstit tulee hololla ja hyvän näköinen. Mikä auto seuraavaksi jäbällä? J-100 Chaser. Olisi ajatus asentaa tuo Chaserin uusi alustasarja. Chaseris on tällä hetkellä säädettävä alustasarja alla. Tuolta Japanin päästä tuo alusta ja se on mun tuntuma ehkä vähän semmonen löysähkö.
koska mä haluan enemmän semmoista parempaa ajotuntumaa, jäykempää tuntumaa ja tarkempaa sen suhteen, niin mulle tuli siihen uusi alusta tosiaan BC:ltä ja DS-sarjaa kyseessä. Katsotaan tossa sitten, että miten toi DS-sarja eroaa vaikka BR, että siinä on ainoastaan niinku iskarisuhteen eroavaisuutta, muuten on niinku sama. Avataan tosta paketti ihan alkuun ja lähdetään sitten asentelemaan tuohon autoon kiinni. Kokonaan pois ja räpsii sitten pari kuvaa tosta vielä, kun nää on tossa esillä ja auto taustalla. Noin. Nyt tossa niinku eturenkaat irti ja tää on tosi simppeli vaihtaa. Eli täällä alhaalla on iskari alapäässä toi yksi pultti. Sen mä otan tosta irti. Sittenhän se lähtee tosta. Täältä 3 mutteria pois ja toiselle puolelle kans. Sitten se tipahtaa tonne alas ja me saadaan vaihdettua se siitä. Eli tosta toi pultti pois ja sitten on toi alapää vapaa ja ylhäältä vaan ne 3 mutteria. Tossa on niinku 2 mutteria pois ja tosta lähtee sitten 3. Ja tässä tosiaan tää etutolppa mikä siinä oli ja sinne menee sitten BC-tilalle. Se ei ollut kummosempi homma, eli alapultti on kiinni, tuohon tulee apsitunnistin ja tosiaan täältä vielä tää kiristyslautanen kiinni ja toiselle puolelle sama homma, sitten tuo iskari vaihtaa ja sen jälkeen lähtee katsoa sitä korkeutta kohillaan. Ja tässä on tosi paljon säätövaraa, tällä saa niin paljon enemmän kenttää ton auton, mitä tuolla edellisellä setillä on. Tää on tosiaan kustomoitu vielä matalemmilla iskareilla, niin sen saa oikeesti kenttää sitten jos haluu. Mut joo, siitä se pikkuhiljaa. Sitten on myös tällä puolelle vaihdettu ja täältä on kiinni. Ja siellä on iskari paikallaan. Seuraavaksi rengas paikalleen ja sitten katsoa korkeus siitä kohdillaan ja siirtyy tonne takapäähän. Isketään tosta käsijarru pois ja työnnetään tätä tonne taaksepäin. Noin. Ei ollenkaan huonon näköinen. Pelti aika lailla kiinni ja tältä puolelta nosti vielä 0,5 senttiä, että saatiin niinku molemmat puolet samalle korkeudelle. Ja isken noin eturenkaat tuosta momenttiin ja sitten tosiaan takapää kimppuu. Täällä takapäässä on kans sit helppo homma, että täältä alhaalta vaan yksi pultti irti ja sitten on yläpää. On täällä hattuhyllyn puolella. Tosta vähän huonosti näkee, mutta tuolla heti takana, multa kun puuttuu tuo hattuhylly, niin tuolla takana on tosiaan ne yläpään mutterit, niin sieltä vaan sitten irti ja sama homma, tolppa pois sitten ja uusi tilalle. Eli tuolla tosiaan nyt on noin mutterit kiinnitetty ja iskari on paikallaan.
Täältä tosiaan vielä nämä holkit tänne ja sitten kiinnitän ton tonne itse holkoakseliin. Sinne olisi nyt tolppa vaihdettu ja vanne paikalla ja toinen puoli sama homma. Ja tällä puolella kans on nyt vaihdettu toi tolppa tonne ja nyt on aika lailla joka nurkka asennettu. Sitten vielä rengas paikalleen ja katsotaan miten tää takapää tosta sitten asettuu. Mittasin tosiaan etupää ja takapää erotuksen täysin sama millillä. Ei tarvii takapäätä säätää sen enempää. Nyt olisi niinku toi DS-sarja asennettu tonne alle ja jos kaipaat omaa autoa vastaavaa settiä, niin bcracing.fi. Eipä siinä oikeastaan, mä siivoin työkalut tosta pois ja varmaan huomenna pääsen sitä sitten testaamaan. Taitaa mulla olla nyt 8 auto, missä on niinku BC Racingin alustasarja alla. Mulla on henkilökohtaisia kokemuksia, pelkästään hyvää. Mulla ei ollut oikeastaan mitään moitittavaa niinku minkään auto suhteen. Tosiaan nyt ekaa kertaa on tätä DS-sarjaa, mulla on ollut V1 ja BR. Ja tosiaan nyt pitäisi olla pykälää urheilullisempi ja tarkempaa ajotuntumaa tällä alustalla. Se selvii sitten huomenna, jos mä pääsen ajamaan. Mut saa sit nähdä, että minkälainen eroavaisuus on sitten tohon, mikä tuossa oli alla. Joo, ei malta odottaa, että pääsee testaamaan. Tää tosiaan tuli kustomoituna, tuli pykälää jäykempää joustaa ja sitten matalampaa iskaria sinne. Ja tällä hetkellä tää takapää on sillä korkeudella, mitä se oli, ja aikaisemmalla setillä se oli niin pohjassa kuin se pystyi olla sillä setillä. Mutta tässä setissä on tällä hetkellä, mä väitän, että tuosta saa dropattua vielä 5-7 senttiä alaspäin. Eli tuolla pääsee oikeasti kenttään, jos haluaa. Mulla ei ole nyt tarvetta sillä, että mä saisin sitä tosta enempää alaspäin, mutta siinä on mahdollisuudet, jos sitä haluaa. Itse haluan nyt sillä, että mä en jää taas puskurilla minnekään kiinni ja pystyn sitten ajamaan ihan normaalisti.